سكرانة يا باشا ولا ايه؟ خليك زي ما انت. سلام عليكم. اذنين مغاوري، كل هم مغاوري. مشيها ده يا باشا هنقف بيها. انا عارف هي مش عايزه تمشي، بس هي مبسوطه جدا انها قاعده معانا. السلام عليكم. راح فين؟ قلت لك السلام عليكم راكبه بالراحه. يا باشا نو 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 عملنا ما تصورهاش يا عم، تصورها جوه العربيه. عاوز تودينا في ده ايه؟ والله تودينا في داهيه. نو راح يا باشا قال لك الصم تطلع فيه. بقول لك ايه، شيلها من قفاها يا عم ارميها بره. يا بقى سيبني بقى اطلع العفريت اللي جوايا اخليك تتكلم عربي. يلا يا وليه. يلا يا وليه. يلا يا وليه. شفت يا باشا اي حد يخش مدرعه تعجبه. فابريكا خدي بالك فابريكا. كويسين että on hadithejä, jotka mainitsevat, että Dajjal on tulossa. Dajjal, jotkut sanovat sitä antikristukseksi, me sanotaan sitä väärä messaja, arabian kielellä käännettynä valehteleva messaja. Ja näitä on valehtelijoita on kerrottu meille, että niitä tulee yli 30, niin kuitenkin tämä niistä, niin ihmiset seuraavat sen valheet ja hän pysyy maassa tietty aika, kunnes Jeesus tulee takaisin ja tappaa häntä. Niin tämä on se, mikä on meille kerrottu. Ja siinä on hadith muslimin kokoelmassa, joka viittaa tähän, että tämä Dajjal pysyy 40, hän ei tiedä onko se 40 päivää, 40 kuukautta tai 40 vuotta. Ja sitten Jumala lähettää Jeesus, Marian poika, ja hän etsii tätä Dajjalia ja kun se kuolee, niin ihmiset pysyvät 7 vuotta ilman, että on mitään vihollisuutta kahden kesken. But I'm black, they want to keep me hidden, because they know I am their worst nightmare. Because wherever I go, this happens. I ain't a killer, don't make trigger finger for shaky. I cock the piece and release it, reload it, remove the safety. You can love me or hate me, to me you debate me. But if you ain't been through pain, how the fuck can you face me? How the fuck can you rate me? Industry just forsake me, jealous cause they ain't create me. Running but you can't escape me. Been underestimated long before being discovered. You heard that famous saying, never judge a book by its cover. Sheriff's office say that we can judge a crook by its color. Damn officer, you can't stand the look of a brother. I'm a reflection of God, your perception is hard. Can't understand me, so they lock me in correction for fraud. Got recollections of hate, so what revenge means going to hell. Tell Satan, please save me a place. I'll burn and bake for my people that you kidnap, lynch hoes, burn down, torture and rape. We ain't got motherfucker, it's on. A million strong, just the black sheets. Fuck the burn the flag on your lawn. Gun in my palm, fuck your amendments, fuck reparations. Fuck the whole declaration of independence. Listen, we giving it back. You think they gave a fuck when they seen on neighborhoods and they decided we're giving it crack? It's deep, they claiming you got freedom of speech until you decide to use it. That's when you lose it. I use music as a form of expression. I ain't racist, I'm just giving it basic. Next question. We black suffer depression, a pack. Throw graffiti on the spine together. Let's paint the White House black. 400 years of time we lack. Forced to walk in the past, shackled, and every slave ship was packed. Treated like rats. Tell the government to fix that. No, they too busy in the east stealing food from my rack. Watch the FBI try to Saddam me. You can't call me. I'd rather go to jail than to enlist in your army. Picture me on the front line fighting for one time to build my wealth. Fuck, I'd rather kill myself. Can't call me a terrorist. It's fall for my character. Anti-what? My ancestors built America. Have you forgotten the cotton they planning, they plotting? Cameras on the street corner, big brother watching. Keep exposing this till I'm dead. A student of the movement, I can see right through time frames. Remember John Africa, they dropped the bomb on his crib, killing innocent kids. Oh yes, they did. There's a war going on outside. Grab your weapons, get it high, let's ride. You've been proven and tried, and I don't plead to the fifth. Officer, come and see what I grip, hands on a hit. Make you plead to the fifth. Go ahead, look at the man, OJ, fuck that white ball. Glad that it got on. Don't be crying, shit, I won't come back. You see, hit the
alaikum. I'm going today. I want to go to what's this? Sinai, Nueva, Sinai, East Sinai, close Jordan. So how can I get a straight bus there, like night bus? Night bus, I can sleep in the bus. From the new station, Harambe. Bus station. Yes, from new station in Harambe. Night bus or I change in... I think it's change. I think. Yes. From Cairo and another Yes. another bus. Yes. Maybe I change in Cairo, yes. Okay. Okay, so but my bag is in Yes, there. I know. Here. This man, Sham, I think he take my Hisham. my luggage. Now? Yes, I go now. Okay, 1 minute. My luggage. Now? Yes, I go now. Okay, 1 minute. Ja sitten 1937 alkoi tämä palestiinalaisten kansannousu, joka suuntautui sekä brittihallintoa, tätä mandaattihallintoa että sionisteja vastaan. Ja britit kukistivat sen hyvin väkivaltaisesti ja sen jälkeen kun palestiinalaisten osuus tässä selkkauksessa niin unohtui aika pitkäksi aikaa. Ja toisen maailmansodan jälkeen sitten niin se paitsi juutalaisten muuttoliike lisääntyi sen takia, että oli tämä holokaust, Hitlerin toimeenpanema juutalaisten joukkomurha Euroopassa ja ainutlaatuinen tapahtuma maailman historiassa, niin se lisäsi juutalaisten muuttoa sinne. Ja sitten toisen maailmansodan jälkeen niin britit ja sionistien aseiset joukot ottivat yhteen Palestiinassa ja ne olivat oikeastaan vihollisuuksien pääosapuolia siihen aikaan. Ja Israelin valtio sitten perustettiin tämän YK:n yleiskokouksen antaman jakopäätöksen perusteella, jota arabit tietysti vastustivat, koska kuka hyväksyisi, että heidän ulkopuoliset tekijät jakavat heidän oman maansa. Ja sitten Israel perustettiin 1948 ja palestiinalaista tuli tällainen valtava, palestiinalaisia kohtasi valtava katastrofi, An-Nakba, joka tuloksena noin 700-200 000 palestiinalaista joutui lähtemään kodeistaan. Ja Gaza itse asiassa
asutuskeskittyminen syntyy. Gaasan kaupunki on tietysti vanha olemassa, mutta niin kuin suurin osa nykyisistä Gaasan asukkaista, yhdistetty 8 miljoonasta asukkaasta, on jollakin tavalla näiden pakolaisten, joko suoraan vielä näitä pakolaisten jälkeläisiä. Voitko kertoa tämän Nakban historian vielä lyhyesti? Se on sellainen päivä, mitä muistellaan joka vuosi kuitenkin. Että se Nakba oli oikeastaan sellainen tapahtuma, joka alkoi jo ennen kuin tämä Israelin itsenäisyys annettiin toukokuun puolivälissä vuonna 1948. Ja se seurasi heti tämän YK:n yleiskokouksen päätöstä. Ja siinä niin kuin nämä Israelin, tai siis silloisen sionistisen liikkeen, tämän niin kuin Palestiinan juutalaisten hallinnon, niin niillä oli tämän suunnitelma, niin kuin, en tiedä kuinka tarkka se oli, mutta joka tapauksessa niin tällainen ajatus etnisestä puhdistuksesta, ja sitä se loppujen oli sitten. Ja muutama tämmöinen väkivaltainen joukkomurha, niin kuin tämä kuuluisa Deir Yassinin verilöyly lähellä Jerusalemia vuonna huhtikuussa 1948, niin jouduttiin palestiinalaisten pakkoa. Ja sitten kun nämä viholliset alkoivat Israelin valtion perustamisen jälkeen, kun naapurimaat, arabimaat hyökkäsivät Palestiinaan, niin se johti sitten tähän pakolaisten lähtöön, ja Israel ei koskaan toteuttaa näitä YK-päätöksiä, että pakolaisilla olisi oikeus palata kotimaihinsa. Suorassa pakolaiset suuntautuivat Gazaan ja sitten pohjoiseen Libanoniin ja Syyriaan ja Jordaniin. Ja tietysti sille alueelle, josta sitten tuli tämä nykyinen länsiranta, koska tämän sodan tuloksena niin ei suinkaan toteutettu tätä YK-päätöslauselmaa, vaan Israel ja tämä Jordanian kuningaskunta, tuleva Jordanin kuningaskunta käytännössä jakoivat sen alueen, josta olisi pitänyt olla Arabi-Palestiina, niin että Jerusalem jakautui käytännössä kahteen, Itä-Jerusalemin, joka on Jordanian puolella, ja Israelin puolella, ja sen Länsi-Jerusalemiin, ja sitten tämä nykyinen länsiranta, tai se alue, mikä olisi tullut palestiinalaisvaltioon, niin sen Israel ja Jordania jakavat keskenään. Jordania liitti vuonna 1951 sitten tämän Länsirannan ja Itä-Jerusalemin virallistikin omaan alueeseensa. Gaasa sen sijaan jäi Egyptin sotilashallintoon, ja sinne perustettiin muodosti sellainen Palestiinan hallitus, jonka päämiehenä oli tämä palestiinalaisten hengellinen johtaja. Ja Egypti tosin käytännössä niin johti tätä Gaasaa. Ja tämä on yksi tausta siitä, että Gaasa on erillinen alue tällä hetkellä, vaikka kaikki tämä Israelin politiikka on tähdännyt paljon siihen, että palestiinalaiset jaetaan, niin kuin, että ei ole yhtenäistä Palestiinan kansaa, vaan on Gaasassa asuvia, Länsirannalla asuvia, Itä-Jerusalemissa asuvia ja sitten Israelin kansalaisia, niitä palestiinalaisia.